Petteri Koskenniemi, meillä on tämä kasvinviljelytila Elimäellä. Tilalla hommissa mukana niin minä, puoliso Elisa ja isä Kari. Ja sitten on menossa mukana myös tytär Matilda. No nyt on menossa 6. vuosi sukupolvenvaihdoksen jälkeen omiin nimiin. Ja tänä aikana niin ollaan tietysti alallisestikin kasvettu, mutta ennen kaikkea meillä on tärkeää se, että otetaan siitä nykyisestä viljelyalasta niin mahdollisimman paljon irti. Että ollaan täydennysojitettu lohkoja, ollaan putkitettu, ollaan vähän raivattukin. Sen lisäksi niin koitettu panostaa mahdollisimman paljon niiden peltojen siihen biologiseen ja fyysiseen kasvukuntoon myös, että ei tuijoteta pelkästään kemian puolta, vaan se, että saadaan niistä mahdollisimman paljon irti. Ja varsinkin täällä alueella, missä kevätkuivuus on yleensä, se vaihtelee sen kohtalaisen rajun välillä, niin me koitetaan käyttää keinoja, että me pärjättäisiin sitä vastaan vähän paremmin. No meillä on pääasiassa niin savimaita, raskaita savimaita. Ne luo oman haasteensa siihen työn ajoituksen kannalta, onnistumisen kannalta, mutta toisaalta niin sit kun asiat sattuu kohdalle, niin on palkitseviikin. No tähän E-Forte 300, niin tähän tultiin oikeastaan aika pitkä, useammankin vuoden pohdinnan kautta. Etittiin hyviä käytettyjä, mutta nyt ei yleensä varusteet mätsännyt niissä. Katsottiin aika avoimesti ihan kaikkia merkkejä. Mutta tässä niin meitä ajoi tähän se, että no ominaisuuksien suhteen, niin varsinkin vannas rakenne oli sellainen, mitä paljon tutkittiin. Läpäisevyys, kylvötarkkuus oli merkittävä. Tästä on tosi hyviä kokemuksia näistä koneista myös muilta. Että nämä niin kuin vertaiskokemukset oli tosi vahvoja, niin tähän oli silleen helppo kääntyä. Tälle uudelle koneelle, kun saa investointituen, niin varsinkin se alkoi kääntää sit yhtälö enemmän siihen, että päätti uuteen koneeseen, päätti sähkösyöttöiseen verrattuna sit käytettyjen markkinaan, niin silloin tämä koettiin meille järkevimmäksi. No sähkösyöttöisyydestä me saadaan etuina muun muassa se, että kiertokokeen tekeminen on tosi helppoa. Että se tehdään sille laadulle, ei määrälle, ja se tehdään kertaalleen, se tallentuu sinne. Niin sitten jos vaihdetaan lajiin vaikka välissä, niin on helppo palata takaisin siihen edelliseen. Että siellä on, tulokset on tallessa ja ne on kerralla kunnossa. Ja sitten sen lisäksi koneen puolitus esimerkiksi, tai sitten tarpeen mukaan, niin pystyttäisiin ajamaan esimerkiksi noiden paikkakohtaisten määränsäätökarttojenkin mukaan. No, tälle kevättä on nyt kylvetty noin 50 hehtaaria tähän asti ja on ollut tosi hyvät kokemukset. On ollut helppo ottaa käyttöön ja sitten varsinkin niin kun se käyttöliittymä seed-pilotti, niin se on tosi yksinkertainen. Et erityisesti tykkään siitä, miten se näyttää ne ruiskutusurat ja havainnollistaa sen, niin sinne ei tule mitään hutinosta ja siellä on helppo pysyä mukana siinä menossa. No, tämä kone on kylvötilanteessa sikäli mukava, että jokainen vannas seuraa yksilöllisesti sitä pellon pintaa, että säädetään syvyys kohdalleen, säädetään vannaspainotus kohdalleen niihin olosuhteisiin ja saadaan silloin just sellaista tulosta aikaa kun halutaan. Esimerkiksi edellisellä koneella niin silloin kylvettiin siihen muokkauspohjaan, mitä siellä oli saatavilla ja silloin kylvöhetkellä ei enää tehty mitään muutoksia. Nyt ollaan ehkä enemmän sen kylvöhetken pomona itse. Mutta on siinä toisaalta se huono puoli, että sit jos tulee epäonnistumisia, niin todennäköisemmin syyllisen löytää peilistä. No meillä on viljelykierto on aika vahvasti mukana meidän toiminnassa ja siinä ajatuksessa. Että ne lohkot, mitkä meillä on aktiiviviljelyssä, niin niillä noudatetaan viljelykiertoa tällä hetkellä 6-vuotista. Et meidän toisen lyhyen luomu-uran ajalta niin toi ajatus jäi siihen mukaan siihen käyttöön ja se me ollaan koettu tosi hyväksi. Et me koetaan pitää aina sit suunnitelma, että mikä meillä on tänä vuonna tällä osalla ja tänä vuonna tällä osalla ja sitten mennään sen mukaan. Ja sitten on tietysti aina plan B, jos epäonnistuu, niin on vähän etukäteen mietitty, että millä silloin se paikataan ja hypätään takaisin rytmiin. Me koitetaan pitää peltoja aika pitkälti kasvipeitteisenä talven yli tietysti mahdollisuuksien mukaan. Ja silloin, että jos siellä ei ole jotain syyskylvöstä niin kuin tilanteen mukaan, ei ottaa, jos on sellainen vuosi, ettei sitten muuten saatu, niin sitten jollain muulla syksyllä kylvettävällä kasvilla niin koitetaan saada ne vihreäksi. Esimerkiksi meillä nyt viime syksyn kokeiltiin öljyretikkaa ja siitä oli ainakin viime syksynä tosi hyvät kokemukset. Kylvettiin silloin heti rukiin ja syysvehnänpuinnin jälkeen sellaisille lohkoille, missä se mätsäsi ja sehän kasvoi sitten lämpimässä syksyssä tosi hyvin ja se teki paljon massaa ja se oli niin kuin yksi sellainen, missä tarvittiin kylvökonetta jokaisen läpäs. Ja tämän kanssa me siinä suhteessa pärjättiin tosi hyvin. Se kasvoi syksyllä nätisti, kuoli talven aikana ja teki sen työnsä ja sitten kylvettiin nyt satokasvi keväällä. E-Forte on tässä meidän viljelyyhtälössä niin tosi hyvä sen kannalta, että me tiedetään, että me saadaan kylvettyä monenlaisissa olosuhteissa ja myös pystytään vähentämään sit muokkausta. Silloin kun on sellainen tilanne, että me ei haluta muokata enempää, halutaan jättää enemmän kasvipeitteistä, niin tämä kone ei ainakaan estä sitä.
Multivan koneista meillä on tilalla niin vahvasti käytössä myös niin Topline Super X:llä. Se on ollut aikaisemmin hanhenjaloilla, nyt se on ollut vuorostaan suorilla terillä ja molemmilla on puolensa. Voi olla, että palataan taas hanhenjalkoihin uudestaan, koska tykätään siitä, että sillä saa putsattua pöydän joko niin syysitosista rikoista tai sitten esimerkiksi siitä talvettineesta kerääjäkasvustosta niin aika nätisti pois. Niin se on ollut sellainen niin oleellinen osa tätä meidän ketjua. Paras ominaisuus tässä koneessa on mun mielestä kyllä se monipuolisuus ja kylvötarkkuus. Ainakin tällä hetkellä vaikuttaa niin, että se on just sellaista, mitä haetaan ja saadaan kylvettyä pikkasen sinne raakaan maahan, jossa sitä kosteutta sille itämiselle on ja ne olosuhteet on kunnossa. No, varusteiden suhteen meillä on tässä melko perustavaraa kyllä. No, koneen puolitus tuli, etulata tuli ja sitten yksi mikä meillä on ollut niin selkeästi kriteerinä, kun konetta etittiin, olisi tuustaa käytetty, niin piensiemenkylvälaite. Eli sieltä niin joko kylvetään kerääkasvustoa tai sitten kylvetään starttifosforia, sillä saadaan säädetty jokaiselle lohkolle sitten aina lannoitus kohdalleen. Tai sitten välitilanteen mukaan niin ollaan sitten miksattu starttifosfori ja kerääjäkasvi sekaisin. Siitäkin saa tietty etu, että lähtee vaikka raiheena vähän myöhäisemmin kasvuun. Tämä E-Forte on vastannut meidän odotuksia kyllä tosi hyvin, että tämä on tarjonnut just sellaisen kylvötuloksen ja sellaiset ominaisuudet kuin mitä odotettiinkin. Suurin osa jyvistä nyt on tällä hetkellä matkalla pintaan, mutta hyvältä näyttää ainakin toistaiseksi. No nyt meillä on tällä hetkellä suurin osa puimurikasveista kylvetty. Jonkun verran vielä nykästään ohraa maahan ja vähän sen virnaretikkaseosta. Tulkaa sitten syksyllä katsomaan, että miten meni ja miltä näytti ja miten jatketaan tästä eteenpäin.